homo. Vähän toista luokkaa kuin meikäläinen. Niinkö? What are they all staring at? Mitä helvettiä? Mistä te oikein juorusitte mun selän takana, hä? So they can talk. Kato nyt. Asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun sä riehut noin. Ehkä me ollaan. Homoja. Turpo kiinni. Et vaan itse olis läpälläs Ossi. Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Mitäs jos sä sanoisit itses irti? Homo. Haluut sä turpaas? Tämähän on musta mies. Taitaa olla melkoinen nainen. Ja te ette lähde mihinkään. Tapahtuu hirveitä! Voi perhana sun kanssas! Sinä turpa kiinni nyt! Just sopivaa aikaa. Ismolla itellä pitää katkerana. Tustitte kyytiin. Mulla on velkoja. Mä arvasin sen. Mä en sulle mistään tyhjän puhumisesta maksa. Sonne! Mitä? Seis! Ai! Mä kerron asiasta poliisille. Ja vielä pesäpallomailalla. Joo, soititte kyllä joo. Eihän tää mitenkään tervikanne oo, ei. Mitä? Arvoa! Mulla on sulle hyviä uutisia. Mitä? Niin varmaan joo. Niinpä tietysti. Mä rakastan sua. Mä ajattelen ripästä oikein kunnolla ja... I don't know how I got here, but I gotta find a way to get out. Mitä helvetti? 30 €. Kaikesta ne ihmiset jaksaakin valittaa ja vinkuu alennusta. Joku kolahti. No ei kai. Kyllä. Et sä missään työnhaussa ollut. Sä tapasit kuitenkin Ossin. Enkö oo oikeassa? Mitä? Häh? Epäilemättä. Halvemmaksi tuli heittää sillalta alas. Sinne meni Osteri Ossi. Me vaikka jonkun homon kanssa naimisiin. Hankkikaa lapsia ja tehkää vielä niistäkin homoja. Mersin tuossa hypätä sillalta alas. Tyttö, nyt hiljaa. Tää ei oo mikään kirjasto.